6 parin heijastinpitsin nypläämiseen tarvitset sakset, 12 kappaletta pyykkipoikia, heijastinlankaa, nuppineuloja, Styrox-levyn sekä tulostettavan pitsimallin. Aloita valmistelut ottamalla 3 pyykkipoikaa sekä heijastinlangan ja sakset. Mittaa ja pätki jokaista pyykkipoikaparia kohden sopivan mittainen lanka. Esimerkissä olevan heijastinpitsiin riittää yhtä paria kohden 80 cm mittainen heijastinlanka. Halutessasi voit leikata hieman pidemmän, siitä ei ole haittaa, mutta tarkan markan ihminen mitoittaa vain tarvitsemansa määrän. Jaa lanka 2 osaan ja kiinnitä pyykkipoika puolivälin merkiksi. Solmi heijastinlangan päät pyykkipojan metalliosaan kiinni merimies-solmulla. Yritä saada langan tyngästä mahdollisimman lyhyt. Tämän jälkeen avaa pyykkipoikaa, jotta voit puolata ylimääräisen langan pyykkipoikaan. Jätä lanka niin, että pyykkipoika puristaa langan puristuksiin, jottei lanka purkaannu pyykkipoista itsestään. Seuraavaksi solmi ja puolaa loppuosa langasta toiseen pyykkipoikaan. Muovilankaa kiristettäessä pitää olla varovainen, jotta ei vahingossa katkaise lankaa liian kova kiskoessa. 16 osa tuuman vahvuinen eli noin 1,6 mm vahvuinen heijastinlanka ei ole mitään pellavan veroista vahvuudeltaan. Mitoita molempiin pyykkipoikkiin suunnilleen sama pituus lankaa. Irrota merkki pyykkipoika ja päästä heijastinlankaan muodostunut kierre vapaaksi. Heijastinlanka on muovia eikä siinä ole luonnostaan kierteitä. Tästä syystä yritämme poistaa kaikki ylimääräisen kierteen langasta itsestään, jotta lanka ei joutuisi ylimääräiselle rasitukselle ja katkeaisi. Tämän jälkeen tee sama jäljellä oleville 5 parille. Kun olet puolannut kaikki 6 paria, ota tulostamasi pitsimalli ja ota myös mallin kokoiseksi leikkaamasi pahvi. Yleensä nyplätessä pahvin tulee olla vahvaa, kestävää kartonkia, mutta tähän työhön sopii vaikka pizzalaatikon kansipahvi, vaikka se onkin huokoista ja pehmeä. Laita pitsimalli pahvin päälle ja kiinnitä nuppineuloilla Styrox-levyyn. Tässä esimerkiksi Styrox-levy on päällystetty kankaalla mukavuussyistä. Mikäli käytettävä pahvi on hirvittävän vahvaa, tulee sinun reiittää pitsimalli valmiiksi ennen nypläämistä. Pizzalaatikon kannet ovat usein niin huokoista pahvia, ettei mallia tarvitse reiittää etukäteen, vaan se reitys tapahtuu nyplätessä. Nyplätessä reiittäminen onnistuu vain, jos neulat sen kestävät. Kun olet kiinnittänyt pahvin Styrox-levyyn, laita mallin itsestäsi kauimmaisiin pisteisiin, jotka merkitsevät neulan paikkaa, neula. Tuohon ensimmäiseen neulaan laita 2 paria nypyliä. Avaa pyykkipoikaa ja päästä lankaa saadaksesi vapaana olevaa lankaa 20 cm pituinen pätkä.
molempiin nypyliin. Päästä lankaa tasapuolisesti molemmilta nypyliltä, jotta se ei kulu toisesta enemmän kuin toisesta. Laita samaan neulaan edellisen ympärille seuraava pari. Toimi langan avaamisen suhteen kuten edellä. Muista aina lukita lanka pyykkipojan hampaiden väliin, jotta lanka ei itsestään purkaannu pyykkipojasta. Seuraavaksi tehdään aloituslyönti. Edessäsi on 4 nypylää. Ota niistä toinen vasemmalta, eli vasemman parin sisempi nypylä, ja nosta se yhden oikealle. Tämä siirto on nimeltänsä ristiinlyönti. Eli keskellä olevat nypylät vaihtuvat paikkaa niin, että vasen hyppäsi oikean yli. Tämän jälkeen molemmissa pareissa otetaan oikeat nypylät tai pyykkipojat ja siirretään niitä yhden vasemmalle. Tätä sanotaan kierteiden tekemiseksi pareihin, lyhyesti vain kierre, vaikka niitä tehdään siis 2. Olet nyt siis tehnyt ristiinlyönnin ja kierteet. Tehdään samat uudestaan. Eli vasemmalta keskellä pistetään nypylä yhden oikealle ja pareissa oikealta vasemmalle kierteen merkiksi. Kiristetään kevyesti. Kiristettäessä on tärkeää pitää yksi sormi pyykkipoikien välissä, jotta pystyt sorminäppäryydelläsi kontrolloimaan molempia pyykkipoikia molemmissa käsissäsi yhtä aikaa. Nyt olet tehnyt aloituslyönnin ensimmäiseen neulaan. Tätä aloituslyöntiä sanotaan kokolyönniksi. Sitten kiinnitä seuraava nuppineula ja laita siihen aivan samalla lailla pyykkipoikanypylät kuin ensimmäisessä neulassa. Laitettuasi seuraavat 2 paria toiseen neulaan, tee kokolyönti myös näille 2 parille. Kokolyönnissä on 4 vaihetta, jotka ovat ristiinlyönti, kierteet, ristiinlyönti, kierteet. Tee sama toimenpide vielä 3. aloitusneulalle. Nyt kaikissa 3 neulassa on tehty aloituslyönti ja parit ovat valmiina nyplättäväksi. Tässä mallissa nypläämisen voi aloittaa 2 eri kohtaa. Ja videolla aloitamme oikealta laskettuna toisella ja 3. parilla. Näillä 2 parilla tehdään niin sanottu puolilyönti, joka on puolet kokolyönnistä. Nypylillä eli pyykkipojilla tehdään siis vain kokolyönnin 2 ensimmäistä siirtoa, ristiinlyönti ja kierteet. Sen jälkeen laita parien välistä neula. Neula laitetaan lankojen väliin siten, että langat kulkevat neulan takaa ja neulan edestä ei kulje vielä tässä vaiheessa yhtään lankaa. Sen jälkeen teet toinen puolilyönti. Tämän jälkeen voit jatkaa 2 oikeanpuolimmaisella parilla. Oikeasta reunasta laskettuna parilla 1 ja 2. Reuna menee hieman eri lailla tässä mallissa kuin keskiosat. Ensimmäiseksi tehdään reunassa liinalyönti. Liinalyönnissä tehdään 3 siirtoa. Ristiinlyönti, kierteet ja ristiinlyönti. Toisin sanoen 4. ja viimeinen vaihe kokolyönnistä jää puuttumaan liinalyönnissä. Tehtyäsi liinalyönnin, kiristä ja laita neula itsestäsi kauimmaiseen vapaana olevaan neulan paikkaan ja tee kokolyönti, eli ristiinlyönti, kierteet, ristiinlyönti, kierteet.
muista kiristää aina lopuksi. Tämän jälkeen tehdään pareilla 2 ja 3 vasemmasta reunasta laskettuna. Toimenpide on sama kuin oikealla. Otetaan parit 2 ja 3 reunasta laskettuna, tehdään puolilyönti ja laitetaan parien väliin neula. Tehdään uudestaan samoilla pareilla puolilyönti. Tämän jälkeen etene oikealle tehden puolilyönti, neula, puolilyönti. Työ etenee diagonaalisesti, eli vinottaen vasemmalta ylhäältä oikealle alas. Laitetaan neula. Neulan laiton jälkeen tehdään samoilla pareilla uusi puolilyönti ja kevyt kiristys. Kun päästään reunaan, reunassa aina 3 siirron liinalyönti, kiristys, neula ja neulan jälkeen reunassa koko lyönti ja kiristys. Nyt edetäänkin pareilla 1 ja 2 vasemmasta reunasta laskien ja samalla lailla kuin oikeassa reunassa, niin myös vasemmassa reunassa tehdään ensiksi liinalyönti, jossa on 3 vaihetta: ristiinlyönti, kierteet ja ristiinlyönti. Kiristetään, laitetaan väliin neula ja neulan laiton jälkeen koko lyönti, kuten oikeassa laidassa. Ja muista aina kiristää. Nyt edetään diagonaalisesti oikealle alaspäin tehden välineuloissa aina puolilyönti, neula, puolilyönti ja reunoissa tulee liinalyönti, neula, koko lyönti. Laitetaan neula. Ja lyödään neula kiinni puolilyönnillä. Edetään oikealle. Laitetaan seuraavien parien väliin neula puolilyönnin jälkeen ja lyödään neula kiinni puolilyönnillä. Ja taas eteenpäin oikealle seuraava pari, puolilyönti, neula ja neulan jälkeen puolilyönti. Malli on yksinkertainen. Ja päästyäsi reunaan liinalyönti 3 siirrolla, kiristys, neula ja reunaneula lyödään kiinni koko lyönnillä. Jatka tällä tavalla mallia niin pitkälle kuin lankaa riittää tai saavutat haluamasi pituuden pitsille. Reunimmaiset langat kuluvat tässä mallissa kaikkein vähiten, mutta työskentelyn helpottamiseksi kaikkiin pareihin on laitettu sama määrä lankaa, jotta aloittelija ei menisi sekaisin, eikä myöskään pienoinen virhe haittaisi työskentelyä. Nypläystaidon edistyessä kannattaa huomioida paljonko lankaa käyttää, ja langan menekki riippuu minkälaista reittiä kyseinen lankapari eli nypyläpari tekee pitsissä. Pyykkipoilla ja nyplääminen on periaatteessa teknisesti helppoa, mutta pyykkipojista ei saa samalla lailla hyvää otetta kuin oikeista nypylistä. Pyykkipoilla nyplääminen soveltuu kokeiluun, mutta mikäli nyplääminen oikeasti kiinnostaa ja haluat jatkaa harrastusta, suosittelen vahvasti hankkimaan oikeat nypylät. Niillä on huomattavasti helpompi kiristää ja saada kaunista jälkeä. Katsotaan nyplääminen vielä läheltä. Reunaparissa ensin liinalyönti. Laitetaan neula väliin. Jos mallia ei ole reitetty etukäteen, neulan laittaminen on hieman hankalaa, mutta onnistuu kyllä. Kiristys ja koko lyönti. Jätetään pari vasemmalle ja otetaan oikealta pari, jonka kanssa edetään diagonaalisesti oikealle alaspäin, itseään lähemmäksi. Laita neulat aina hieman itsestäsi poispäin vinoon tai pystysuoraan
ja reunimmaisten neulojen kohdalla ei haittaa, vaikka neula olisi hieman vinossa ulospäin. Vasemmassa reunassa neula siis viettää vasemmalle ja oikeassa reunassa neula viettää oikealle, mutta vain hyvin kevyesti. Näin syntyvä pitsi on 6 parin neulapohjapitsi. Katsojan ajan säästämiseksi nopeutetaan videota hieman. Kun valmista pitsiä on syntynyt, sanotaan nyt vaikka 5 senttimetriä, voit alkaa ottaa neuloja alkupäästä nuppineularasian tai neulatyynyn sijaan. Jätä kuitenkin 3 ensimmäistä neulaa paikoilleen, äläkä käytä niitä, sillä ne auttavat pitämään pitsin paikoillaan työskennellessä. Kun lanka loppuu tai saavutat haluamasi pituuden pitsissä, tee jokaiselle parille merimiessolmu ja katkaise langat. Tämä pitsin lopetuspää ja solmut jäävät kangastaitosten välin piiloon, eivätkä siten näy ollenkaan valmiissa työssä. Solmujen tarkoituksena on estää purkaantuminen, ei olla esteettisiä. Esteettisyys ei myöskään ole haitaksi, jos se ei vähennä kestävyyttä. Mutta merimiessolmut riittävät oikein hyvin tähän tarkoitukseen. Kun olet katkaissut langat, irrota kaikki nuppineulat yksi kerrallaan. Tämän jälkeen pitsiheijastimen kokoaminen ja kasaaminen tehdään erillisen liitteenä olevan tulostettavan PDF-ohjeen mukaan. Poikkileikkausten avulla näet, mitä ommellaan ja miten ommellaan. Mikäli nyplääminen nappaa sinut mukaansa, voit opiskella sitä lisää esimerkiksi osoitteesta www.raumales.fi, ja sen jälkeen, kun olet vähän nyplännyt perusmalleja, niin voitkin ruveta piirtämään itse omat mallisia. Voit tehdä vaikka minkälaisia heijastinpitsejä ja muita pitsituotteita. Esimerkiksi kuvan kaltaisen vähän vaihtelevammalla pitsijäljellä olevan heijastinpitsin. 6 parin heijastinpitsissä opit 3 peruslyöntiä: puolilyönti, liinalyönti ja kokolyönti. Näitä 3 lyöntiä käyttämällä on tehty myös kuvan heijastinpitsi. Ja oikeastaan näihin 3 lyöntiin perustuu kaikki maailman pitsit. Onnea nypläysuralle!